Näytönohjain on tietokoneen osa, joka piirtää kuvan näytölle. Se on pakollinen tietokoneen osa, eli ilman sitä tietokone ei toimi. Prosessorin ohella näytönohjaimella on suurin vaikutus pelien suorituskykyyn, eli siihen panostaminen on järkevää. Mutta miten tämä näytönohja siis valitaan? Puhutaan siitä ja siihen vaikuttavista asioista tällä videolla. Painopiste on pelikäytössä, mutta videon alussa sivutaan myös muita käyttötarkoituksia. Näytönohjaimet voidaan jakaa kahteen eri ryhmään, integroituihin ja erillisiin näytönohjaimiin. Integroidut näytönohjaimet ovat näytönohjaimia, jotka on fyysisesti liitetty prosessorin kanssa samaan piiriin. Erilliset näytönohjaimet puolestaan ovat nimensä mukaisesti erillisiä. Erilliset näytönohjaimet ovat pääsääntöisesti suorituskyvyltään tehokkaampia, mutta sillä on hintansa. Varsinkin AMD Ryzen prosessoreiden sisällä olevat integroidut näytönohjaimet ovat kunnostautuneet erinomaisina vaihtoehtoina edullisempään pelikoneissa, varsinkin hinta suorituskyky suhteeltaan. Nettisurfailun ja tekstinkäsittelyn kaltaisiin kevyisiin tehtäviin integroitu näytönohjaaja on täysin riittävä. Näytönohjaimen suorituskyvyllä on merkitystä vasta raskaimmissa tehtävissä, kuten juuri pelaamisessa. Pelaamisella muuten tarkoitan nyt oikeita graafisesti raskaita pelejä. Miina Harava ja pasianssi ei oikeastaan tällaisia ole. Valmiskoneesta löytyy pääsääntöisesti integroiduilla näytönohjelmilla varustettuja tietokoneita. Vain pelaamisen suunnatusta valmiskoneesta löytyy erillisellä näytönohjelmella olevia malleja. Tämä sama pätee myös läppäreihin. Itse kasattujen koneiden kohdalla asia on vähän eri tavalla. Intel Core-prosessoreissa on integroitu näytönohjaan, jos mallinumeron lopussa puuttuu kirjain F. Se merkitsee nimenomaan integroidun näytönohjaimen puutetta. AMD Ryzen-prosessoreissa näytönohjaimellisia malleja on G-kirjaimen päättyvät prosessorimallit. Jos valitset integroidun näytönohjelmien pelaamiseen, on kannattavaa investoida nopeisiin keskusmuisteihin, sillä se lisää suorituskykyä. Integroidut näytönohjelmat käyttävät muistinaan keskusmuistia, jolloin luonnollisesti nopeampi keskusmuisti nopeuttaa myös näytönohjelmien toimintaa. Kuluttajamarkkinoille näytönohjemet valmistavat tällä hetkellä AMD ja NVIDIA. Markkinoille on tosin pian tulossa myös Intel, joka on julkaisemassa ensimmäisiä pelinäytönohjaimiaan. Tärkeimmät näytönohjelman valintaan vaikuttavat asiat ovat budjetti sekä pelit, joita varten olet näytönohjelta ostamassa. Mie kerron eka asioista, jotka vaikuttaa näytönohjelman mallin valintaan ja sitten sen jälkeen asioista, jotka vaikuttaa näytönohjelman jäähdyttimen valintaan. Tässä kohtaa on siis tehtävä pesäero näytönohjelman mallin ja jäähdyttimen välille. Näytönohjaimissa itse piiri tulee Nvidialta tai AMDlta, mutta piirilevy, jäähdytin, sun muut ratkaisut on jäähdytin vastuulla. Tämä on relevanttia vasta videon loppupuolella, mutta se on hyvä tiedostaa jo nyt. Vaatimukset tietokoneen suorituskyvylle vaihtelevat pelien välillä, eli ensimmäinen vaihe on selvittää, mitä pelejä pelaat. Osa peleistä on prosessoripainotteisia, jolloin edullisempikin näytönohja riittää pelin sulavan toimintaan. Esimerkiksi CSK on tällainen peli. Toiset pelit puolestaan on näytönohjaan painotteisia, jolloin näytönohjaimen suorituskyky on tärkein yksittäinen kriteeri pelin sulavalle toiminnalle. Suurin osa peleistä kallistuu näytönohjaan painotteiseksi. Tästä syystä näytönohjelmien päivittäminen tehokkaampaan on usein prosessorin päivittämistä järkevämpi valinta, jos tavoitteena on parempi pelisuorituskyky. Tähän tulee kuitenkin laittaa iso asteriski, koska asia riippuu ihan täysin tietokoneen osista. Kommenteissa voi kysyä apua, jos haluaa tietää, mitä koneen osaa kannattaisi päivittää ensimmäisenä. Osien valintaan vaikuttaa luonnollisesti myös tilanne, josta käytetään nimitystä pullonkaula. Pullonkaula tapahtuu, kun jokin tietokoneen osa jarruttaa muiden tietokoneen osien suorituskykyä toimimalla itse liian hitaasti. Tilannetta voi verrata esimerkiksi 100 metrin pikajuoksuun tammikuussa metrin kinoksessa. Vanhempi ikäpolvi tosin todennäköisesti kertoo tämän olleen sen normi, kun he ollut nuoria, myös kesällä. On hankala sanoa tyhjentävästi, mitkä osat on keskenään sopusuhtaisia, koska eri pelit rasittaa eri määrän näytönohjelta ja prosessoria. Liikkeelle voi kuitenkin lähteä siitä, että pääsääntöisesti tasapainoiset osat saa ottamalla esimerkiksi keskiluokan prosessorin ja keskiluokan näytön ohjaimen. Sitten pelin painotuksesta riippuen jommasta kummasta osasta voi halutessaan ottaa hiukan paremman. Pelisuorituskykyyn vaikuttaa luonnollisesti myös tietokoneen muut osat, eli kaikkia munia ei missään tapauksessa kannata laittaa samaan koriin, vaan jakaa ne tasaisesti eri osien välille. Muuten törmätään jälleen siihen vanhan kunnon pullon kaulaan. Seuraavaksi tulee pohtia, kuinka suurta ruudunpäivitysnopeutta ja resoluutiota näyttösi tukee. Tavallinen näyttö päivittää kuvaa 60 kertaa sekunnissa, pelinäyttö puolestaan päivittää kuvaa yleensä 144 tai 240 kertaa sekunnissa, ja olisi hyvä, että tietokone pystyy näytön ruudunpäivitysnopeuteen ja resoluutioon, mutta varsinkin 240 kertaa sekunnissa on monien pelien kohdalla toive ajattelua. Luonnollisesti suurempi ruudunpäivitysnopeus ja resoluutio vaatii enemmän suorituskykyä, paitsi jos lasketaan kuvanlaatuasetuksia. Sekä prosessori että näytönojan painotteisissa peleissä suorituskyky vaikuttaa myös erityisesti uudemmissa peleissä olevat uudet teknologiat. Puhutaanpa niistä siis seuraavaksi. Ensimmäinen näistä teknologioista on säteen seuranta. Tällä teknologialla saadaan pelien valaistuksesta erittäin realistista ja se tulee yleistymään tulevaisuuden peleissä. Tällä hetkellä tosin se löytyy vain rajallisesta määrästä pelejä. Säteen seuranta on erittäin raskasta laskettavaa näytönohjaimelle ja tällä hetkellä Nvidia on säteen seurannassa reilusti edellä. Ero on niin suuri, että ajoittain AMDn paras malli ei pysty kilpailemaan edes Nvidian keskitason mallien kanssa, kun säteenseuranta on päällä. Jos säteenseurannalla on sinulle väliä, niin valinta on helppo. Nvidia. Jos puolestaan et pelaile säteenseurannan sisältäviä pelejä, kumpikin valmistaja on suurin piirtein yhtä hyvä vaihtoehto mallista ja hinnoista riippuen. Toinen uusien pelien teknologia on Nvidia DLSS ja AMD FSR. Nämä teknologiat on luotu nostamaan pelien ruudunpäivitysnopeutta ilman, että kuvanlaatu kärsii merkittävästi. Nämä teknologiat voivat nostaa ruudunpäivitysnopeutta jopa 50 prosentilla tilanteesta riippuen. Nvidia DLSS pystyy pääsääntöisesti parempaan kuvanlaatuun kuin AMD FSR, mutta nvidia rajoitteena on se, että DLSS on mahdollista käyttää vain kalliimmissa RTX-sarjan näytönohjaimissa. AMD FSR puolestaan tukee käytännössä kaikkia näytönohjaimia myös Nvidia. Kumpikin teknologia tarvitsee tuen peliltä itseltään, eli jokaista pelistä näitä teknologioita ei löydy. Kummankin pelituki on tällä hetkellä varsin rajallinen, eli kannattaa tarkistaa, löytyykö niitä sinun pelaamistasi peleistä. Näytönohjelmien valinnan näkökulmasta erityisesti Nvidia DLSS on väliä. Jos pelaat pelejä, joissa se löytyy ja haluat hyödyntää DLSS, tulee sinun valita Nvidia RTX-näytönohjain. Muussa tapauksessa kumman valmistajan kortti tahansa käy. Puhutaanpa sitten näytönohjelmien fyysisistä ominaisuuksista, joilla on väliä. Erillisessä näytönohjelmissa on sisällä erittäin nopeaa muistia näytönohjelmien tarpeita varten. Erityisesti muistin määrällä on merkitystä ja erityisesti mitä korkeampiin resoluutioihin ja kuvalaatuasetuksiin mennään. Tyypillisin näytönohjelmien muistin määrä tällä hetkellä on 8 gigatavua. 1080p pelaamiseen riittää hyvin 6-8 gigatavua näytönohjelmien muistia, mutta 1440p vaatii vähintään 8 gigatavua k koirasoluutille 10-12 gigatavua on tarpeellinen määrä. Näytönohjan malleissa harvoin voi itse valita muistin määrän, eli se on tietyllä näytönohjan lähes aina tietty määrä. Joistakin malleista voi olla saatavilla esimerkiksi 4 ja 8 gigatavun mallit. Pääsääntöisesti muistin määrä on suhteellisen hyvin mitoitettu näytönohjelmme yleiseen suorituskykyyn, eli esimerkiksi 1440p pelaamiseen suorituskyvyltään sopiva näytönohjain sisältää tarpeeksi muistia kyseistä resoluutiota varten. Se kuitenkin kannattaa pitää mielessä, kun valitsee näytönohjainta. Koola on väliä ainakin näytönohjaamissa, muusta mien tiedä. Näytönohimen pitäisi mahtua kotelon sisälle ongelmitta, ja koosta voi tullakin ongelma, jos kotelo on liian pieni. Varsinkin tehokkaammilla jäähdyttimillä varustetut mallit on isokokoisia, jolloin voi olla yllätys, kun näytönohjan ei mahdukaan kotelon. Erityisesti näytönohimen pituus on asia, joka saattaa aiheuttaa ongelmia. Näytönohjelman fyysiset mitat löydät myyntisivulta. Tehokas näyttöohjelman tarvitsee kaverikseen tarpeeksi isolla wattimäärällä varustetun laadukkaan virtalähteen. Näytönohjan mallien myyntisivulla mainitaan yleensä suositeltu virtalähteen wattimäärä. Tämä määrä voi olla esimerkiksi 650 tai 750 wattia. Suosituksessa on otettu huomioon koko tietokoneen tehonkulutus, eli ei tarvitse erikseen laskea tuon suosituksen päälle muiden tietokoneen osien tehonkulutusta. Suositusvattimäärässä on otettu huomioon myös laaduttomat virtalähteet, eli suositukset on aina vähän yläkanttiin. Laaduton virtalähde ei yleensä pysty mainostettuun wattimäärään saakka, eli esimerkiksi 550 wattinen laaduton virtalähde ei välttämättä pysty oikeasti 550 wattiin, vaan esimerkiksi vain 450 wattiin. Siksi suosituksissa on yleensä noin 100 wattia ilmaa. Jos haluat varmistaa asian, niin laitan tämän videon tietoihin linkin virtalaskuriin, jolla voit katsoa oman koneesi tehokulutuksen. Suurin osa erillisistä näytönohjelmista tarvitsevat lisävirtakaapeleita. Lisävirtakaapeleita on kahdenlaisia, eli kuusi pinnisiä ja kahdeksan pinnisiä. Kyseessä on kuitenkin halkaistavalla liittimellä oleva kaapeli, eli samasta lisävirtakaapelista voi tehdä kuusi pinnisen tai kahdeksan pinnisen, kiitos erillisen kaksi pinnisen liittimen. Näytönoimet tyypillisesti tarvitsevat yhdestä kolmeen liitintä. Osassa virtalähteistä samassa kaapelissa saattaa olla kaksikin lisävirtaliitintä, mutta on suositeltavaa käyttää jokaiseen näytönoimen paikkaan eri kaapelia, jos mahdollista. Tarkista siis virta lähteestäsi, että käytettävissä on tarpeeksi monta lisävirta-liitintä. Saman näyttönohjelman eri jäähdytinversioissa voi olla eri määrä näitä liittimiä, eli tarkista harkitsemasi näyttönohjelman myyntisivulta, kuinka monta liitintä se tarvitsee. Eri näytönohjelmissa on tarjolla eri näyttöliitännät, joilla tietokone liitetään kiinni näyttöön. Vanhemmissa näytöissä saattaa olla esimerkiksi käytössä DVI- tai VGA-liitäntöjä, joita uusimmista näytönohjelmista ei enää löydy. Nykyisissä näytönämissä on tyypillisesti vain HDMI- ja DisplayPort-liitäntöjä. Viimeisenä näytönohjan mallin valintaan vaikuttaa tietenkin budjetti, jolla olet liikenteessä. Tällä hetkellä näytönohjelmien hinnat ovat pilvissä, enkä niitä suostele ostamaan, mutta luonnollisesti voit katsoa tätä videota myös myöhemmin, jolloin tämä ongelma on jo väistynyt tähän vaiheeseen päästessä sulla pitäisi olla jo tiedossa, mitä pelejä sinä pelaat, millä resoluutiolla ja mitä fyysisiä tarpeita sulla on näytönohjaimelle. Budjetti on sitten se rajoittava tekijä, kun aletaan pohtimaan sopivaa näytönohjaimallia. mallia. Halvimmat erilliset näytönohjaimet maksavat alle 100 euroa, kalliimpien maksaisi jopa yli 3000 euroa. Mitä korkeammalle hinnassa mennään, sitä huonommin lisäeurot tuovat lisää suorituskykyä. Normaalitilanteessa halvimmat pelaamiseen sopivat näyttönohjelmet maksavat uutena noin 150 euroa. Tällä hetkellä näidenkin mallien hinnat ovat jopa kaksinkertaisia. Kaikki budjettinäytönohjelmet ovat tällä hetkellä vähintään yhden sukupolven vanhempia kuin mitä kalliimmissa malleissa. Kumpikin valmistaja on tuomassa markkinoille edullisempiakin malleja, mutta tässä voi vielä mennä aikaa. Normaalisti parhaan hintalaat suhteen saanoin 400-500 eurolla, mutta tällaisten mallien maksaessa saman verran kuin parhaimmat mallit aiemmin ei niitä oikein voi suositella. Siksi me laitankin tämän videon tietoihin linkit kaikkiin tämän hetken malleihin suurin piirtein suorituskyvyn mukaan järjestykseen. Näin voit käydä katsomassa linkkeistä kunkin näytön mallin hinnat videon katseluaikaan. Samalla minä myös laitan tuonne videon tietoihin näkyviin, mitkä näytönhamet on suositeltu esimerkiksi 1080p-resoluutiolle, mitkä 1440p-resoluutiolle ja mitkä 4K-resoluutiolle. Jokaisesta näytönohjan mallista on siis saatavilla kymmenillä erilaisilla jäähdyttimillä ja ominaisuuksilla varustettuja malleja. Kalliimmissa malleissa on parempia ominaisuuksia, kuten hiljaisempi käyntiääni, hieman parempi suorituskyky ja välillä parempi ulkonäkö. Useimmiten keskitason mallissa on paras hinta laatusuhde. Paremmilla jäähdyttimillä varustetuissa malleissa on usein hieman parempi suorituskyky, mutta ero on erittäin pieni. Osa malleista mainostetaan tehdas yli kellotettuina ja sen näkee tuotteen nimessä OC-lyhenteestä. Tehdas ylikellotus saattaa paperilla kuulostaa hyvältä, mutta usein ne on vain muutamia kymmeniä megahertsejä. Kun näytönohjaimen kellotaajuudet ovat yleensä 1700–2500 MHz, muutaman 10 MHz lisäystä tuskin edes huomaa suorituskyvyssä. Enemmän on merkitystä näytönohjaimen ydinten määrällä, jotka lisääntyy mentäessä parempiin näytönohjaamalleihin. Monesti kunkin näytönohjan mallin parhaat jäähdytinversiot maksavat lähes saman verran kuin paremman näytönohjan mallin edullisimmilla jäähdyttimillä varustetut mallit. Vaikka paremmissa jäähdytinversioissa versioissa on usein hieman parempi suorituskyky, jäävät ne käytännössä aina paremman näytönohjaamallin jalkoihin, oli kyseessä halpa tai kallis jäähdytin versio. Silloin kannattaa ehdottomasti ottaa parempi näytönohjaamalli, koska siten saat enemmän suorituskykyä. Jäähdytintä valittaessa ei myöskään kannata tuijottaa merkkiä, sillä valmistajilla on hyviä ja huonoja malleja. Lisäksi nykyisen sukupolven paras jäähdytin saattaakin olla seuraavan sukupolven kohdalla huonoimmasta päästä. Mistä siis tiedät, mikä jäähdytin on hyvä ja mikä ei? Kannattaa etsiä arvosteluita harkitsemistasi jäähdytin malleista. Englanniksi niitä löytää vielä enemmän, jos vaan Lontoo onnistuu. Näytönohjelman valintaan liittyy reilusti erilaisia asioita, kuten huomasitte. Loppujen lopuksi tärkeintä kuitenkin on se, että saat näytönohjelman, joka sopii sinun käyttötarkoituksiin. Ei siis kannata ottaa liikaa stressiä siitä, että minkä jäädyttimen ottaa peläten tekevän väärän valinnan. Hieman panostamalla valitsemiseen saa kuitenkin jonkin verran paremmin rahalleen vastinetta. Jos sulla jää jotakin kysyttävää, niin kysy ihmeessä kommenteissa, me yritän vastailla siellä mahdollisimman aktiivisesti. Kiitos kun katsoit videon. Tuossa vasemmalla on pari videota, jotka kannattaa myös katsoa. Tykkää, kommentoi ja harkitse jopa tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens. Vanhemmissa näytöissä saattaa olla esimerkiksi käytössä ää... yeah. <laughs>